Suomessa käydään hallitusneuvotteluja, mutta täällä tänään Brysselissä tapasin pohjoisen harvaan asuttujen alueiden NSPA-verkoston edustajia yhdessä Ruotsin ja Suomen meppien kanssa. Tämä verkosto on aloittanut yhdessä OECDn kanssa 2 vuoden mittaisen projektin, jonka tavoitteena on löytää uusia ratkaisuja, uusia käytäntöjä ja näkökulmia pohjoisille alueille. Haasteet ovat suuret ja nämä haasteet pitää kääntää mahdollisuuksiksi. Esimerkiksi tällä hetkellä harva asutus, yksityisten investointien vähäisyys, väestön ikääntyminen, pitkät välimatkat ja arktiset olosuhteet ovat niitä haasteita. Mutta voimavarojakin on. Pohjoisten alueiden voimavaroja ovat muun muassa bioekonomia, raakamateriaalit, mineraalit, mutta ennen kaikkea ihmiset, jotka ovat avainasemassa alueiden elinvoimaisuuden haasteita pohdittaessa. Yhteistyötä verkoston ja Euroopan parlamentin kanssa aiotaan jatkaa, jotta pohjoisen ulottuvuuden potentiaali saadaan paremmin kuuluviin koko Euroopassa. Tämä on haaste myös Euroopan parlamentille ja se on haaste tulevalle Suomen hallitukselle. Kun hallitusneuvottelut ovat käytössä, niin tarjoan teille, hyvät neuvottelijat, muutaman ilmaisen neuvon. Vaikka uskon, että viisautta siellä Säätytalossa on ihan yllin kyllin. Tärkein, saaneen sen sanoa, oman pitkäaikaisen kokemukseni siivittämässä neuvottelu on: älkää luvatko mitään, mitä resurssien puutteesta ei sitten pystytä toteuttamaan. Sitä seuraa vaan suuria pettymyksiä. Rumpuja ei kannata paukuttaa eikä palopuheita pitää. Uskon näin, populismin nousun ja politiikkaan kyllästymisen syy on esimerkiksi siinä, että työttömyys vaan kasvaa, vaikka hallitukset toinen toisensa perään julistavat työttömyyden voittamisen tärkeimmäksi tehtäväkseen. Monet kysyvät, miksi sitten äänestää, kun asiat menevät vain huonompaan suuntaan. Tämän vuoden työ- ja elinkeinoministeriön tammikuun lukujen mukaan Suomessa on tällä hetkellä 359 000 työtöntä työnhakijaa. Yli vuoden yhtäjaksoisesti työttömänä olleita on yli 100 000, mikä on 16 000 enemmän kuin vuotta aikaisemmin. Ja yli 2 vuotta yhtäjaksoisesti työttömänä olleiden määrä kasvaa koko ajan. Pitkäaikaistyöttömyys on siis lisääntynyt, pitkittynyt ja mutkistunut. Sanonpa hallitusneuvottelijoille, älkää puhuko Tanskan mallista, jos samalla ette anna työvoimapolitiikkaan tarpeellisia resursseja. Niitähän on vähennetty, kun niitä pitäisi lisätä. Tanskassa nimittäin resurssoidaan työvoimapolitiikkaan 2-kertaisesti Suomeen verrattuna. Toivottavasti kokoomuksen vastenmielisyys työvoimapolitiikkaa kohtaan on menneen talven lumia ja saatte hyviä tuloksia aikaan. Älkää siis vähentäkö työvoimatoimistojen palveluja, sillä pitkäaikaistyöttömyyteen puree vaan henkilökohtaiset palvelut. Keksikää uusia ideoita, mutta antakaa samalla resursseja. Ilmassa ollut ajatusta muuttaa työttömyysturvaa osittain starttirahaksi yrityksen perustamista varten, sitä kannattaa kokeilla. Idea ei tosiaan ole mikään uusi, mutta kokeilun arvoinen. Esitin sitä vähän toisessa muodossa työministerinä 20 vuotta sitten, mutta sain silloin tyrmäävän vastustuksen. Sen nimi oli silloin työttömän optio. On kantautunut huhuja, että hallitus tulee esittämään myös indeksileikkauksia poistettavaksi koko vaalikaudelta. Älkää sitten puhuko köyhyyden voittamisesta.
Nimittäin näiden indeksileikkausten poistaminen johtaisi toimeentuloriippuvuuteen ja vaikeuttaisi työllistymistä entisestään. Toimeentulotuki on kaikista vähiten työhön kannustava etuus oikeastaan. Se ei ole edes toimeentulotuen tarkoitus. Työttömyys aiheuttaa köyhyyttä, köyhyys terveysongelmia. Sosiaali- ja terveysalan järjestöjen juuri julkaisema barometri suosittaa elvyttävää raha- ja finanssipolitiikkaa, mutta sanon se vielä kerran, vaikeasti työllistettävien kohdalla tarvitaan monialaisia palveluja ja niihin resursseja. Ja lopuksi tärkeä neuvo. Muistakaa, että vaalikausi on lyhyt. Kannattaa pistää heti toimeksi, muuten Sipilänkin hallituksen taival uhkaa soteutua, ja sitä ei kukaan toivo.